Oravaisen Timo tässä, terve. Katsotaan seuraavaksi, miten yhdistetään kaksi johtoa juottamalla. Eli otetaan sähköjohdon pää, niputetaan ensinnäkin nämä säikeet yhteen, laitetaan kutistesukka valmiiksi tuonne johtoon, johdon päät. Laitetaan ne ristiin, pyöräytetään keskenään ympäri. Noin. Sen jälkeen kolvataan ne yhteen. Lämmitetään kolville tämä johtoon. Lisätään tinaa. Tasoitetaan. Siirretään kutistesukka tuohon liitoksen päälle. Näin. Ja lämmitetään kolvin kärjellä tätä kutistesukkaa niin, että se kutistuu tuohon päälle. Näin saadaan aikaiseksi sitten siisti liitos, joka ei petä enää koskaan. Ei myöskään kosteus pääse siihen vaikuttaa, kun se on tuo kutistesukka sopivasti päällä. Noin. Tämmöistä tällä kertaa. Ei mulla muuta. Moikka!